Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Sora25. Ja jos tykkäät tästä videosta, pistäkää videolle tykkäystä. Tilkannoin, jos olette uusia. Kommentoikaa, mitä ikinä haluatte. Ja muuten, käykää ottamassa mut Instagramissa, Twitterissä, TikTokissa seurantaa. Kaikilta löydätte mut nimellä Ratjonen25. Linkit descriptionissa. Ja viimeisenä, käykää liittymässä mun Discord-serverille. Ja hyväksykää kaikki säännöt siellä, niin pääsette käyttämään kaikkia oikeuksia Discordissa. Mutta mennään nyt itse videon pariin. Tervetuloa suuri videon pariin, Sora25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1 retropelailut. Tänään meillä on vuorossa F1 2013. Formulapeli, mitä mä oon pelannut oikeastaan niin kuin näistä nostalgis, niin kuin vanhemmista formulapeleistä toisiksi eniten, että 11 oli se, mitä mä pelasin eniten, ja 13 oli tuli hyvänä sen jälkeen, ja mielenkiintoinen peli, tuli käytetty paljon aikaa tähän, ja varsinkin tässäkin oli se Season Challenge, niin sitä tuli pelattu tosi paljon. Mutta eiköhän starta tästä. Ja nähdään, että ainakin alku main menu on hyvin samantyyppinen kuin minkälainen oli F1 2012 pelissä. Ja no niin, sitten ollaan päästy tähän main menuun. Eli kuten sanoin, niin se on aika samanlainen kuin viime pelissä. Viime pelissä se oli tämmönen niin kuin ehkä showroomi, missä se meidän auto oli. Mutta nyt tää on tuulitunnelissa. Ja onhan tää nyt aika hieno silleen muuten kuin miettii. Mutta tää main menu mun mielestä vähän ehkä tylsähkö, voisiko sanoa näin. Mutta nähdään, että on Carreria. Carrerissa taas Young Driver Test, Season Challenge. Ja karreeri, että normi ura, Season Challenge, käytiin jo läpi 2012 pelissä, että mitä Season Challenge on. Ja sitten on Grand Prix-pelin muoto, eli päästään ajamaan normikisoja, silleen niin kuin yksittäisiä kisoja, multiplayer. Proving Grounds, täälläkin oli jotain uutta. Scenario mode, niin, tässä on tämmösiä tehtäviä. MyF1, eli täällä on taas perus tämmöset Xbox Game Store, pystyy ostamaan DLCitä, mitä tähän pelissä oli. Tässä pelissä oli ensimmäistä kertaa DLCt. Race-netti, driver information, nämä me itse asiassa varmaan tehtiinkin jo. Statistics, näitä meillä ei olekaan, koska ei vielä olla ajettukaan. Kaikki nämä audio name. Sitten täällä on Classics, eli ensimmäinen DLC näissä peleissä, eli päästiin ajamaan vanhoilla Formula 1-autoilla. Ja on kyllä upeita, mutta näihin me tullaan, tähän me tullaan videon niin kuin loppupuolella, että me ajetaan yksi tämmöinen tämän pelin kilpailu ja yksi tämmöinen vanha kilpailu, niin se sitten nähdään tässä, mutta Grand Prix, eiköhän se ole varma jo. Ai että, nyt on taas talleja, mitä valita. Infinity Red Bull Racing, Ferrari, McLaren, Mercedes, Lotus, Mercedes, Sauber, Sahara, Force India, Williams, Bottaksen ensimmäinen kausi muuten, Toro Rosso, Caterham, Marussia. Mitäs kuljettaja parit? Sebastian Vettel, Mark Webber, edelleen pysyvät siellä, sama täällä, Felipe Massa ja Fernando Alonso. Täällä on sittenkin Jenson Button ja Sergio Perez sai vuoden sopparin McLarenilla, toki se oli vaan sitten sen vuoden, koska McLarenilla ei ihan tuonut tuloksia. Kimi Räikkönen, Romain Grosjean, Mercedesellä Lewis Hamilton siirtyi just vasta Mersulle. Ja ai että, minkälainen tapahtumasarja sitten alkoi, kun tänne siirtyi Nico Rosberg. Sauberilla sitten on Nico Hülkenberg, Esteban Gutierrez. Ja tästä aikaa oli Paul Di Resta ja Andrea Sutil. Williamsilla Pastor Maldonado ja Valtteri Bottas. Toro Rossoa, Jean-Éric Vergne, Daniel Ricciardo, Caterham, Charles Pic. Nyt kun muuten katsoin, niin pikkusen näyttää naamanpiirteet, kun katsoin, niin vähän Leclerciltä. Kiedovan Garde ja Marussialla sitten Jules Bianchi ja Max Chilton. Mutta mä voisin ottaa tänään Force Indian. Sillä me ei ole vielä ajettu tässä sarjassa, niin Force Indian, mukava tähän vaihtoehtoja. Otetaan vaikka Andrian Sutil. Täällä oli Australia, aloitettiin Malasia, Kiina, Bahraini, Espanja, Monaco, Kanada, Britannia, Saksa, Nürburgring, ai saakeli, Unkari, Belgia, Italia, Singapore, Korea, Japani, Intia, Abu Dhabi, Brasilia. Et miettikää, että Abu Dhabin jälkeen oli Yhdysvallat, ja Yhdysvallasta lähdettiin sitten kauden viimeiseen kilpailuun. Mutta nyt mä haluan, kyllä täällä olisi kolme rataa. Intia, Korea, Nürburgring, minkä mä haluaisin mennä vetämään. Ja mä varmaan otan, eikö hetkinen, Nürburgring, eikö me pelattu jo Nürburgringi? Ei, Nürburgring ei olla vedettykään, niin tänään vedetään Nürburgringi tässä jaksossa. Ja vettä päästään testaamaan täälläkin, joten itse asiassa on ihan hyvä. Turkissa testattiin 2011 pelissä viimeksi, miltä vesisadeet tuntui. Katsotaan nyt, minkälainen se on sitten tässäkin pelissä. Jarrutkin tässä pelissä
ihan erilaiset verrattuna viime peliin. Et nyt oikeasti meillä on offina ja toimii heti miten halutaankin, niin paljon parempi. DRS on taas ja RC:kin löytyy. Ja tää on myös ensimmäistä kertaa, kun DRS ei voi käyttää sitten kaikkialla. Et se on vaan niillä DRS-alueilla. Mut kyllä mun on pakko jo sanoa, että kyllä niin kun ohjattavuus tuntuu jo, vaikka tääkin on ihan erilaista, minkä verrattuna tää on nykyään tää ohjattavuus, niin kyllä tää on jo ainakin paljon paremmin, mitä se on ollut viime peleissä, mitä me ollaan nyt ajeltu. Et sen kautta pakko antaa jo pisteet, että kyllä niin kun tykkään tällä hetkellä eniten ajaa tässä, mitä verrattuna siihen 10, 11 ja 12, niin edellisen kerran Nürburgringilla ajettiin 2020, jonka Hamilton voitti, otti siellä itse siinä kilpailussa just tasotti Schumacherin kanssa nämä voittomäärät. Niin se oli Hamiltonin sen kautta hyvä kisa. Verstappen toisena, sitten oli Ricardo kolmantena. Yllätyspodiumi Ricardollekin ensimmäinen myös Renaultin autossa. Niin se oli iso juttu silloin, mutta katsotaan kuitenkin, että miten tämä nyt meidän ensimmäinen niin sanottu nopea kierros tässä onnistuu. Meille tuli pahasti Direstakin tuohon eteen, niin vähän vaikeutti meidän tuota alkua, mutta jäähän 3 sekuntia Hamiltonin ajasta jo kakkossektorin aikana, joten parannettavaa on. Nyt pitää tässä muistaa jarruttaa oikeaan kohtaan. Oi, oi, oi! Vähän otettiin pieni pusu siihen Bianchi-autoon, mutta mitäs tässä? Onko tässä Rich Mix? Oi, no niin, tässä on Rich Mix. Kokeillaan tätä. Nyt pitäisi saada meille vähän enemmän tehoa ja nyt hei. Okei, nyt meillä meni jo. No niin, nyt se on testattu. Nyt meillä on kokonaan siipi irti. Kuten nähdään, meillä on kokonaan siipi irti, niin katsotaan nyt toimiiko mun yksi juttu, jos mä nyt oikein muistan, koska jos oli, niin tätä mä muistan, että tätä tuli tehty usein. Mutta nyt katsotaan, toimiiko se juttu, mitä mä haluan. Eli täällä Nürburgringillähän oli tommonen pikkunen vuori, voisiko sanoa, tuossa tommonen kukkula. Niin kattokaa, toimiko tässä sillä, joo, toimihan se. Nyt ollaan vähän ongelmissa. Katsotaan nyt uusinnan kautta, että miltä se näyttää. Mukavasti. Vähän tätä osumaa, koska meillä ei ole siipeä, niin siinä otettiin kunnon ilmalento. Ai saakeli. Kokeillaan ihan huvikseen uudestaan. Otetaan vähän tuo jyrkempi kohta tosta. Oi! Ja sit seinä. Oh. Oi! Ja siitä seinään. Annetaan siitä peresin mennä ja me mennään tästä nyt varikolle. 30 parannusta. No, ehkä tää vikasektori on semmonen, missä voidaan saada vielä aikaa kiinni, koska meillä tää mutka varsinkin meni aika usein vähän pilalle. Noniin. Kai tää kierros nyt on ihan semmonen niinku järkevä. Sija 14. No vitsi. Ei saa painaa näköjään aata tossa. Näköjään sitten skipattiin tuo, mutta sija 14. Ei se ollut huonoin, vaikka tähän aikaan jo itse asiassa kaudelle 2013 HRT lähti ja radalla oli 22 tallia, joten siellä on 8 sijaa takana ja muutama sijaa sitten 14 sijaa edessä, joten Lewis Hamilton sieltä 11. Andrea Sutil sieltä 14. Okei, me voitettiin meidän tallikaveri kuitenkin, niin se on jo positiivinen asia. Tässäkään pelissä ei ollut vielä kytkintä, joten se oli vaan, että nyt painaa kaasu pohjaan ja näin me ollaan mukana saamassa hyvä startti toivon mukaan. Ja mielenkiintoinen on semmoinen ainakin, että Ricardo saa vähän paremman startin ja kyllä takana olevat saa aika hyvän startin verrattuna meihin. Sitten vaan jarruttamaan oikeaan aikaan, jarrutetaan tälle mahdollisimman aikaisin, ei rikota mitään. Ja linjat on todella erilaiset täällä, siellä Gutierrezkin vähän otti jonkun tolpan pois, niin tekee tästä aika mielenkiintoisen pientä driftingiä tohon väliin, mutta silleen niinku hyvä startti. Okei, nyt vähän sitten Romaani otetaan osumaan. Jätä meille tilaa. Oh.
yllättävän hyvä startti verrattuna varsinkin viime peliin, että niinku, nyt niinku onnistu kaikki ja pystytään tässä kamppailemaan tässä rinnalla. Ja nyt on sitten 5 kierrosta Nürburgringilla ja upea linja. Me ollaan katsottu kyllä kaikki Kersi, niin se on vähän huonompi puoli, mutta yritetään nyt kuitenkin saada tää sille oikealle ajolinjalla. Ei nyt vieläkään onnistunut. Ei oikein onnistu nää. Sitten seuraavana kuitenkin Nico Hülkenberg. Kato, otetaan hyvä jarrutus siihen ja upea ohitus. Oh, vähän on pidon kanssa kuitenkin ongelmia, mutta päästiin ohi. Seuraavana olisi sitten Jenson Button. Tämä oli myös McLaren muutenkin kaos vähän semmonen, että pitkästä aikaa muuten taisi olla kaos McLaren, milloin eivät voittaneet kisaa. Et 2012 tuli viimeinen McLarenin voitto ennen sitten niiden pitkää voitotonta kautta, mutta sitten Ricardo Monzassa 10 vuotta myöhemmin voittaa kilpailu, mutta se oli, että oikeasti ennen tätä, mikäkään olisi ollut ennen tätä kausi, milloin McLaren ei olisi voittanut ollenkaan kisoja. Ei kyllä oikeasti nyt tule yhtään mieleen, että McLarenilla kuitenkin oli aika vahva auto tosi pitkään formuloissa. Fernando Alonso voittaa kilpailun. Ei olla kauheusen tuommoista kuitenkaan nähty enää nykypäivänä, mutta tohon aikaan se oli ihan yleisempääkin asia, että Alonso voittaisi kilpailu. Hänen Ferrari-päivät. Viimeinen mutka meillä menee vähän epäonnistuja. Grosjean ottaa meihin pientä osumaa sitten ja häneltä lähtee siipi irti. Niillä oli finish line, tommonen maalilinja, photo finish. En tiedä kumpi sitten niistä pääsi eteen, oliko se Grosjean vai Hülkenberg, mutta ehkä me sen nyt näistä tilastoista nähdään. Nyt ei kuitenkaan painata heti, vaan kyllä siellä Hülkenberg pääsi edelle ja podiumilla on Alonso, Vettel, Hamilton. Peres 6 ja mites Räikkönen vasta 16, myös Valtteri Bottas siellä 17. Ja nyt sitten DLC-muotoon, eli FX Classics. Eli tästä voisi oikeastaan puhua, että tämä on tämmöinen niin kuin demoversio, että eihän tässä kaikkea ole. Tässä on 2 DLC-rataa ja oli DLC-paketteja, mistä pystyi hommaamaan. Esimerkiksi Imolan pystyi tähän peliin hankkimaan, niin mennään katsomaan nyt kuitenkin Grand Prix. Meillä on täällä 80 vuoden Williamsia, 86 vuoden Lotusta, 88 Williamsia, 88 Lotusta, 88 Ferrari. Että ei niin kuin löyty tämmöisiä autoja. Et sitten kun oli DLC, niin siellä saattoi olla jotain 90-luvun McLaren, Benetton, jotain tämmöisiä. Nyt en muista ihan tarkalleen, mutta katsotaan näitä talleja, ketä täällä ajelee. Tässä lukee, että päästään näkemään, että Williamsilla, niin nähdään, että on Alan Jones ajo oikeasti tällä autolla. Ja Alain Prosti ei ajanut tällä autolla, mutta tuossa lukeekin, että Team Legenda, eli tallin legenda oli hän Williamsilla. Lotuksella Mario Andretti, Emerson Fittipaldi, eli molemmat legendoit eivät ajaneet oikeasti kumpikaan tällä autolla. Tällä autolla taisi ajaa itse asiassa Ayrton Senna, mutta sitä ei tässä pelissä valitettavasti ole. Williamsilla myös taas Nigel Mansell ja Damon Hill, Team Legenda ja Original Driveri. Taas, että niin kuin Mansell ajoi oikeasti tuolla, mutta Hill oli sitten ajo myöhemmin. 88 Lotus, Mika Häkkinen, Team Legenda ja Satoru Nakajima ajo oikeasti tällä autolla. Ja jos mä oikein muistan, niin tää oli auto, millä Martin Donnelly ajo ihan hirvittävän kolarin Jerezin vapaissa harjoituksissa. Et siinähän se auto meni kahtia ja hän jäi sitten itse radalle makaamaan, joka oli näkyy esimerkiksi sen dokkarissa näkee sen. Ei sitä onnettomuutta, mutta sen, että kun se makaa siinä radalla, niin oli kyllä vähän hirveä. Mutta viimeisenä sitten vuoden 88 Ferrari ja Michael Schumacher ja Gerhard Berger, että ai että. Mutta me otetaan totta kai Mika Häkkinen, kun siihen on mahdollisuus. Kuten tässä nähdään, niin on 2013 radat. Me voidaan ottaa näistä joku, että me periaatteessa me voitaisiin ottaa vaikka nyt se joku vaikka Korea-rata, mutta en mä halua. Nyt kun meillä on klassikkautot, niin me mennään tähän DLC-ratoihinkin, eli Circuito de Jerez, entinen Espanjan Grand Prix, mitä pidettiin, ja sitten Iso-Britanniassa Brands Hatch. Mutta nyt kysymys sitten kuuluu, halutaanko me mennä Brands Hatchiin vai Jerezin? Ja kyllä mä sanon, että me otetaan Jerez, siinä on pikkusen enemmän mutkia ja tälle, tai enpä tiedä nyt oikeastaan. Otetaan Jerez. En ole kauhean usein muutenkaan täällä ajanut, ja nyt meillä pitäisi näkyä ehkä vanhoja kuvia, ai että.
Onko se Schumacheri siinä itse asiassa Ferrarilla? On nämä kyllä upeita nämä kuvat. Tuokaa tämmöisiä kuvia takaisin, eikä niitä, että nähdään joku rata. Mitä nykypeleissä nähdään aina. Jerez. Mä tykkään myös tässä pelissä, että kun sä meet tähän niin kuin klassikkopelimuotoon, niin tää kamera muuttuu tämmöisestä keltaiseksi. Ja meillä ei tässä vapahdetuksia oo. Meillä on heti aika-ajot, joten eiköhän mennä tähän aika-ajoihin ja katsotaan nyt topea vielä. Oliko se optionsissa, että niin, color filter. Löytyy tämmönen, että oliko takas niin kuin normipelissä, vai että oltaisiin tämmöisessä vähän niin kuin old school, niin me pidetään old school kamera kuitenkin ja mennään radalle. Katsotaan, miltä meidän klassikko McLaren tuntuu. Vuoden 88 McLaren. En ole kyllä Jerezissä, en oikeasti muista milloin viimeksi olisin ajanut, joten tää voi olla ihan mielenkiintoinen taas. Cockpit cam, niin kuin tässä on tää retro-tyylikin näissä jutuissa, niin tää on kyllä siisti. Oho! Tuntuu muuten paljon erilaisemmat tää auto verrattuna näihin uusiin. Tai 2013. Pystyy painaa kaasun pohjaa heti, mutta tässä ei. Sitten me ollaan ongelmissa. Tuntuu muuten todella oudolta. Huhhuh. Kokeillaan uudestaan nyt. Tähän näin. On kyllä muuten oikein nopea rata sitten Jerez. Vai Jerez, kumpi se nyt? Onko se suomalaista sitten Jerez vaan, mutta tämähän kyllä aika paljon mansellista, mutta tää on lähinnä, me ei testata nyt sitä kilpailua muita kuljettajia vastaan. Me testataan vaan tätä autoa ja muutenkin, miltä tää tuntuu tää peli. Ja sitten taas hiekoilen vähän. Oi, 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 kun on ongelmia. Viimeinen mutka ilmeisesti nytten. Tässä on 10 kuljettajaa. No, me ollaan viimeisiä mitä ilmeisemmin, mutta vielä vähän seinää sitä. Jäähän 6 sekuntia, melkein 7 sekuntia Mansellin ajasta, mutta ei maita mitään. Mennään kilpailuun. Mä tykkään näistä kaikista old school niin kuin teemasta tässä. Ihan sika upea. Startti. Nyt me ei tarvi muuta tehdä kuin vaan painaa kaasua jarrua, kun tähän aikaan ei ollut ERS, DRS tai mitään, niin nyt se on vaan keskittyä sitten kilpailisimme näitä vastaan. Ulkokautta päästään heti haastaa Alain Prostia ja näitä, mutta vähän mennään sitten kyllä. Päästin haastamaan hetkeksi, mutta sitten ongelmana on se, että vähän pitää löytää se hyvä ajolinja. Päästään heti Prosti ohikin ja tossa pientä driftaamista tohon väliin. Nyt mennään haastaa Jones ja sitten siihen. Ei kyllä, Jones ei päästä meitä helpolla. Nyt oli kyllä upea ajolinja siihen väliin. Sitten otetaan vähän Nakajimaa yhteen, mutta onneksi Nakajima kuitenkin pysyy vielä tossa hyvin ja ei tapahdu hänelle sen kauheampaa asioita. Tai se kuitenkin pyörähtää siellä sitten. Huppiduu. Se oli ihan mun virhe sitten, jos näin kävi, mutta voi olla, että siinä oli sitten meidän ainoat tappelut tässä kisassa. Nyt yritetään vaan saada noin edellä olevat kiinni, mutta meidän auto kun ei vaan käänny sen verran, mitä tässä halutaan. Näyttää, että paina kaasua ja sitten kun painetaan kaasua, niin käy näin. Prost pääsee meidän ohi. Tämä rata tuntuu nyt niin paljon erilaisemmat kuitenkin, kun nyt on ajanut yhden kierroksen edes. Tietää jotain. Tässä pelissä myös tuo hiekka vaikuttaa kyllä todella paljon. Illegal overtake. Upea rinta rinnan. Joo, mä päästin jo. Tää seuraava mutka, mikä tässä tulee nyt. Tässä on ollut tosi paljon noita, että meidän auto kyllä lähtee pientä driftaamista vetämään jo koko ajan. Kyllähän ainakin oli, ei nyt varmaan vielä 80-luvulla, mutta 70-luvullahan oli aika normaalikin näkyy se, että auto driftailee niinku mutkissa, niin kyllä niinku asiat on paljonkin muuttunut Formula 1:n maailmassa. On tää kyllä tää ohjattavuuskin aika erilaista. Upea linja. Nyt meni kyllä vähän liian pitkälle. Hiekkakin. Kyllä se hiekka pysäyttää tässä pelissä. Jos nykyään jotkut valitaan siitä, että niinku USB näissä nykyisissä pelissä, kun jos ajat hiekalta, niin kyllä se niinku
parhaimmassa tapauksessa pystyt kyllä niin kuin jatkamaan aika nopeastikin matkaa ja sitä jotain seinää. Et jos pystyy mukaan nykyään, jotkut sanoisivat, että kun nykyään pystyy hiekalla ajamaan täyttä melkein, että sä et niin kuin menetä aikaa, niin tässä pelissä se oli sitten ihan eri. No miksi tää nyt on niin hankalaa? Pakko se on kyllä respektaa tätä aikaa, kun miettikää, että nämä käytti niin kuin näitä vaihdekeppejä. Että ei ollut mitään niin kuin ratin takana, vaan toinen käsi oli koko ajan tuolla alla, niin kuin auto allalla ja sen kautta sitten vaihoit, niin pakko on antaa kyllä respektit. Varsinkin jossain Monakossa, niin ei välttämättä ollut mitään helpointa. Mut nyt meillä tää ainakin kierros on tähän mennessä mennyt ihan ok. En oo kahvemmin nostanut vaan. Tai en oo kahvemmin niinku jarruttanut, mutta on niinku enemmän nostanut tätä kaasua jalalta, niin se on antanut jo vähän hieman tulostakin. Nyt meillä on jo ihan niinku hyvä kierroskin tulossa ilmeisesti. Ei ihan nopeinta vielä, mutta 3,5 sekuntia kuitenkin parantui ja kyllä vikakierros oli paras kierros. Toki viimeisenä lähettiin ja viimeiseksi tultiin, mutta se ei nyt ollut se tärkein asia tässä, vaan tärkeintä oli päästä kokeilemaan tätä autoa. No mut hei, tämmönen oli 2013 peli, että kokeiltiin vähän mitä tuntui Nürburgringin ja sitten Jerezin klassikka-autolla, niin ai että kyllä muistaa, että tätä tuli pelattu todella paljon ja on, voi sanoa myös välillä vähän ikävä noita aikoja, mutta seuraavaksi sitten 14. Se on sitten 13, jos 13 niin kuin kuuluu tänne, niin 14 on suoraan niin kuin tänne, joten se päästään näkemään ensi jaksossa tästä retro-pelailua. Mutta hei, jos tykkäsit videosta, pistäkää videota tykkästä, tilatkaa kanava ja kommentoikaa, haluatteko nähdä mahdollisesti näitä Intia, Korea, ratoja jossain muussa videossa. Ja näin. Nähdään sitten seuraavan videon parissa. Se oli Raatina25. Heipä hei!